niin, se on jalankulku kielletty tänne, mutta eihän tässä pyöristä puhuta mitään. Moottoripyöristä. Ei pääse sitten, ei. Joo, olihan siinä ihan selvä syy, minkä takia se oli suljettu sitten. Kuitenkin. Vaan mitä studiojoukkue on mieltä. Tää nyt hyppäs tää aihe kyllä nyt taas silleen niin kuin vähän eri hommaksi. Elikkä tämähän oli tää Jokeri Ride, mutta tästä taisi tulla Balcony Roads jatko-osaa. Vai oliko se Dangerous Roads? Mä en muista enää, mutta siellä Ranskan siellä niitä parveketeitä, kun tuli ajeltuun. Tää on vähän niinku siihen liittyvä juttu. Mut haittaako tuo nyt sitten, jos tämmöstä kertausta pientä tässä tehdään? Siellä on melkoinen kivilasti tuolla odottamassa tuossakin kohtaa. Ja... Oo. Joo. Ei oo torpedoverkot piäkkäriä. Kiviä. Ei tässä voi muuta kuin lähteä sitten takaisinpäin. Eihän mä nyt hommia ala tekemään kuitenkaan. Kyllähän työ sen verran tiedätte, että vaikka kaikennäköistä juttua mä aina teenkin välillä, mutta en mä nyt tähän sentään lähde polkua tekemään tänne sisäpuolelle. Vai lähenkö tänne? On sinä niin kova raivu, että ei tule mitään. Ei tule mitään, joo. No, kyllä mä ainakin yritin, että... Ette pääse sanoa, että mä en yrittänyt läpi mennä. Mutta tää olisi ollut nyt se paras tie, GC200. Mitä täältä Kanariansaarelta löytyy, ja se on nyt sitten näin. So, okay, right.
Hiihoo. On ne verkot ollut tarpeen, mutta tässä ei ole, ei ollut riittävästi pultattu. No ei tommosia kyllä pultereita, auton kokoisia ja isompiakin, pakettiauton kokoisia kiviä. Muutamat pultit eikä vaijerit kyllä viettele millään. Ei millään. Pitäisikö lähteä rantahommiin sitten, en tiedä. Mä oon vähän kyllä huono niissä. Onko tässä jonkun motoristin matkan pää? Ainakin sillä on kypärä. Pelastuksen kypärä päässä. Onko ollut uskon sota-asu? Sanan miekka. Pelastuksen kypärä ja uskon kilpi myös. Nehän tässä tarvittaisi aina itse kullakin matkan teossa. Joo, ei se ole itsestään selvää, että matka joutuu. Herraa tulee kiittää. Joka päivä, aamuin illoin. Yöllä ja päivälläkin. Niin se vaan on.